Nyt on jännittävä hetki. Talo nousee ylös. Ja nyt talo laskeutuu. Ihanaa lintujen laulua kuuluu. Niin nyt on tehty tämmöiset laatikot sitten tänne terassille ja tänne ne ei nyt tuu. Joo, tossa on noita chilejä ja tomaatteja on tässä jo. Siinä on jo nosturi valmiina ja sillä nostetaan rakennukset paikoilleen. Tässä on mun äiti. Miltä nyt tuntuu? Jännittävältä, mutta ihanaa, että ainakin nosturi on päässyt tämän liukkaan mäen ylös. Joo. Siellä tehdään vielä valmisteluita. Tässä on perustukset jo pääosin valmiina. Viime päivinä on satanut paljon lunta. Nyt mä ajattelin kävellä asuntoautoon vähän lämmittelemään. Mutta kävely on vähän vaikeaa. Mä teen tähän polun. Asuntoautossa on hienoja jääpuikkoja. Nyt mä lämmittelen asuntoautossa. Mun kenkään meni vähän lunta, mutta ei se haittaa. Täällä on mukavan lämmintä. Ikkunan ulkopuolella on jääpuikkoja. Mutta täällä sisällä on mukavan lämmintä. Nyt on jännittävä hetki. Talo nousee ylös. Ja toivottavasti laskeutuu oikeaan paikkaan. Täällä pelottelee. Äiti on vähän hermostunut. Apua, mä katson, että se ei törmää tuohon lamppuun, mutta ei ihan. No ei ihan törmännyt lamppuun, mutta hyvä yritys. Voi luoja. Tää on kyllä taikuutta. Ja nyt talo laskeutuu. Aika jännä tilanne. Siellä on joku pieni puu vähän tiellä. No niin, Juhani, mikäs on tilanne teidän uuden talon kanssa? Joo, nyt tässä lähdetään tekemään julkisivuja tähän Fiskarshauseen ja meillä on se tilanne, että uudet julkisivut tehdään puusta ja meillä on siinä erilaisia vaihtoehtoja. Me olemme tehneet tuohon kulmaan värimalleja. Siinä on 4 erilaista punamultamaalia, punaista, ja niistä me sitten
valitsemme jonkun värin. Tässä tämä värivalinta ja perinnemaalaus on tärkeää. Eli tällä alueella käytetään perinnemaaleja ja perinnevärejä. Täällä on tummanpunaista, joka on niin sanottua paaluröödiä. Sitä on aika paljon. Ja sitten tämä vaaleampi punainen tuolla niin on Italian punaista. Ja todennäköisesti me ehkä sitten valitsemme tuon Italian punaisen johtuen tämän talon luonteesta. Ja tällä hetkellä rakennetaan siis telineitä tuohon vajan ympärille ja tuolla tuo runoilijan pönttö. Siellä on jo telineet ja se on jo valmisteltu niin, että siihen voidaan se uusi julkisivu tehdä. Ja tässä takana sitten tuo vaja, niin siinä tapahtuu samalla tavoin. Eli saadaan se uusi julkisivu siihen ja muovit poistetaan tuossa ensi viikolla ja sitten päästään maalaamaan. Okei, kiva. Meidän pitää kantaa sirkkeli toiseen paikkaan. Joo, tästä pääsee suoraan saunaan jo täältä kylpyhuoneesta. Katsoitko jo? Tää on kyllä kiva sauna. Siinä on noita pyöreitä muotoja. No perinnelauteet, niin on tämmöset vähän epäsymmetriset. Joo, tässä on kiuas, joka lämmitetään puilla. Joo, haluatko kertoa nopeasti, mitä nyt tapahtuu? Joo, mikä on nyt? niin, eli nyt ollaan maalaamassa rakennusta ja se tehdään perinteisillä maaleilla. Tässä käytetään ihan perinteistä punamultaa, joka on siis rautaoksidi ja siinä on jotain sideainetta, esimerkiksi ruisjauhoa, siinä on pellavaöljyä. Tää on ihan keitettyä punamultamaalia. Värisävy on niin sanottu Italian punainen. Ja nyt me tehdään tuohon yläosaan, maalataan näitä tonne rakennuksen taakse, niin maalataan puutavaraa seinään. Ja tässä pitäisi nyt niinku katsoa se sitten, että kumpi puoli laudasta tulee niinku ulospäin. Ja niin sanottu sydänpuu. Tässä kun katsotaan näitä, missä on puun sydän, eli tämä sydänpuoli tulee ulospäin aina. Joo, se on niin kuin se kestävämpi puoli. Niin kovempi. Ja tässä maalauksessa vielä se, että kaikista paras, me ollaan käytetty myös telaa, mutta kaikista paras on kunnon siveli ja se vaan hierotaan siihen. Joo. Ja sen verran muutosta, mitä tällaiseen vanhaan perinnetapaan on tänä päivänä, niin on se, että nauloja ei käytetä just missään. Eli me laittaa nämä kaikki ruuvaamalla kiinni, koska se naulaaminen, niin se ei oikein. Ruuvi on hyvä, se voidaan irrottaa ja se on kestävä ja pitää. Se ei halkaise puuta ja näin poispäin. Et se on kätevä ja nopea tehdä. Joo. Ihanaa lintujen laulua kuuluu. Miten menee? Ihan hyvin. Tässä suojaan ikkunoita. Hei. Joo, mitäs sä nyt? No joo, niin, tässä on nyt niin kuin silleen, että kun noi peurat syö täällä Fiskarssissa vähän kaikkea, niin kaikkea tuoretta siis, niin näitä ei nyt voi ilman kasvihuonetta siis näitä salaatteja tällaisia,
tomaatteja. Ne näyttää syövän nämä tomaattien latvatkin. Ja Joo. niin nyt on tehty tämmöiset laatikot sitten tänne terassille ja tänne ne ei nyt tuu. Me tässä voidaan kasvattaa nyt sitten näitä kasveja, Joo, siellä vihanneksia. takapihalla ne oli vähän Joo, ne peurat syönyt näitä latvoja. joo, kyllä. Et tässä nämä varmaan nyt sitten saadaan menestymään toivon mukaan. Mitäs muita kasveja täällä on? No tuossa on basilikaa ja Joo. chiliä ja sitten siellä on salviaa ja tuolla sisällä on vielä ruohosipulia on jotka pitää laittaa ja Joo. näin, niin tää on kiva, kun tästä saa niinku suoraan ruokapöytään nostaa Joo. Tää on aika kätevää, kun tää on tässä vieressä, Joo. niin. Joo, tässä on mansikoita vähän. Ja... Joo, mansikoita on siinä ollut, mutta toi on vähän niinku semmonen paahteinen paikka, että Niin. mut kyllä ne siinä nyt sitten kuitenkin kasvavat, pitäisi vähän sitä Niin. hoidella. Ja tässä on sitruunapuu, pieni sitruunapuu, eks vaan? Joo. Siinä on hedelmät vielä vähän raakoja. Ja kasvit pitää tukea. Joo, nää kepeillä. pitää tukea, muuten ei näin. No niin. Joo, mä näytän tästä. Mä näytän vähän lähempää vielä. Joo, tossa on noita chilejä. Ja tomaatteja on tässä jo. Vähän raakoja vielä, mutta... Ja onko tässä tilliä myös? No siellä oli tilliä kyllä. Et nämä on tämmöisiä aika suomalaisia, niin kuin tillikin, niin Ranskassa kun lähtee etsiä tilliä, niin sitä saa jonkun verran haiskella ennen kuin sen löytää, että marketista Joo. esimerkiksi niin ihan heti ei löydä tilliä kyllä. Joo. Et se on silleen, Suomessa käytetään aika paljon ja Joo. muualla Euroopassa ehkä ei niinkään paljon. Mä kuulin, että Venäjällä toi tilli on aika suosittu Joo, siellä se on. yrtti. Siellä se on, joo, just näin. Niin nuo kasvit pitää sitoa myös noihin Joo, näin. keppeihin. Nyt tää keppi on vähän tämmönen viritys, mutta kyllä se tästä toimii. Joo. Me ostettiin lisää multaa. Onko siinä 10 säkkiä vai? 10 säkkiä joo. Juhani teki uuden ruukun mansikalle. Niin sä porasit reijät tähän ruukkuun ja laitoit köyttä tai narua tähän. Mitä vikaa tässä oli? Kyllä se tulee läpi siitä se vesi, että se vesi ei pysy täällä. Joo. Voi, nyt tulee kauheaksi. Vesi valui parketille. Täällä sisällä on lisää kasveja. Tässä on joku japanilainen puu.
Japanilainen vaahtera. Ja tässä on myös aloe veraa. Iso kaktus. Ja tässä on aasialaista taidetta. Tuolla on takapiha. Siinä on aika jyrkkä rinne.